Terve! Voi kurjeuksen kurjuus. Vähän reissutöitä on, niin ei kauheasti kerkiä harrastehommia tekee, mutta äänestystulossa oli eilisellä videolla aika selvä. Laitetaan nyt tähän vielä tulokset näkyy, mutta immeiset äänistä, että täytyy tuo tekaastaa. No vähän aikaa vielä pihalla. Täytyy kaivaa moottoria. Kahtua alakerta mitä se on syönyt. Sitten vähän kahtua sitä kantta. En muista, että onko joskus viime vuonna jollakin videolla vähän katsottukin sitä. Mut joo. Täytyy mennä kaivaa moottori esille. No niin, siinäpä olisi Volvon kellari. Täytyisi se tosta ottaa nyt tonne työalle, kahtua sisälle, vaan tarkastaa. Uusia asia sinne tuskin tarvii vaihtaa, kun pitäisi olla vissiin aika uusi alakerta toi, niin pitää tuolta toisesta ottaa siihen muutama juttu ja tietenkin kahtua laakerit, niin ruvetaan ottaa tää tuohon esille ja työn alle. Täällä on sitten tämä toinen kellari, vanha harva paska, niin tästä tarvitaan tuo triggeröinti ja semmoset, niin no sitten tuo joutaa vaikka Kuusakoskelle melkein, jos ei sitten poraa isommaksi. Mut senpä näkee sitten joskus mitä sille tekee. Mut joo. Otetaan siitä myös tarvittavat osat käyttöön. No niin, rääpästäpä Volvosta öljypohja pois. Siitä varmaan taitaa olla jo kohta varmaan 10 vuotta, kun on tullut viimeis Volvo alakerta hommiin sekaannuttua, niin kuin sillä ottaa itse joutunut ruuan. Niin, saa nähdä minkälainen sikasäki sitä on joskus ostettu. Eli pohjassa on vähän jotakin möyhyä näkyy olevan. Joutuu vähän kahtoo. Mutta mitä ihmettä ja kummaa. Aha, kampiokset nyt on johonkin kiinni. Niin se on mukaan käynyt. Ei minä tiedä. Ei kai se mihinkään ole käynyt. Ei kai siinä ole. Käytetään kiertokoneetta auki ja katsotaan, että jos niissä on hyvät laakerit, niin se kyllä kelepaa sitten meille. Joo, laitetaan vähän oikeita työkaluja ja sitten siinä on putsailu, kun näkyy jotakin möyhennyksiä. Öljypohjassa oleva jotakin skeidaa.
Saa vähän putsaillakin tätä. Mutta noi pintaraapasulta näyttää ihan hyvältä. No joo, siinä on 4 laakeri vastapuoli oli aika samannäköinen, mitä käytiin vähän veiviä alempana tuosta. Ja ykkönenkin oli tuommoinen ja vastapuoli oli samannäköinen. Ja minä tiedä kylläkään ne samat menee paikalle. Näkyy, että vähän jotakin roskaa on pyörähtänyt pikkusen välistä, mutta eihän näitä missään laboratorio-olosuhteissa yleensä kasatakaan. Niin se kai on ihan suht normia. Katsotaan sitten vielä 2 ja 3. No joo, kiertokoneen laakerit oli ihan ajokeleposia vielä. Mutta täällä on varmaan joku pieni Volvo-vika. Täytyypä ottaa pyörä pois. No muutenkin se piti ottaa pois, mutta katsotaanpa nyt miksi se pyörii noin. Vai onko sitä vaan napattu kiila pois? En tiedä. Mistä näistä tietää ikinä? Ostettua romurautaa joskus. No. Eihän tämä edes lähde irti. Tuossa vissiin pitäisi kai olla jonkunlainen kiila, että tää voisi pysyä paikallaansa. Ainakin näin äkkiseltään kuviteltu. On sitten joku palanen lähtenytkin irti. Ja tuolla ei oo mitään, mutta kampiokselin pää on kuitenkin eheä, niin sitä ei tarvi irrottaa, niin lyö vaan öljypohja takas. Kyllä mä oon nähnyt ihan riittävästi nyt tämän moottorin sisällä, enkä jaksa nähdä enempää. Se välttää nyt meille. Täytyy varmaan hommata uusi tuommoinen pyörä jostakin siihen. No niin, no saahan tuolta vanhasta ehkä soivon pyörän tähän, niin ei tarvitse sitäkään ostaa. Se levää säästyy. Mut joo, semmonen kellari. Kiinaa osia täynnä. Elikkä budjettimallihommia nämäkin. Ei oo ökyy. Halvemmaksi tommonen Kiinan kampiakseli tulee ostaa, mitä vaikka hiotuttaa kampiakseli, niin sinänsä se on vähän. Se on kuitenkin uusi ja puhas silloin, kun se uutena ostaa. On niitä meilläkin täällä yksi hyllysä on, jos joskus tekee Volvon moottori, mutta liekkö kovin useasti tulee tehtyä. No tietenkin tuo tappikone, mikä on tarkoitus tehdä, niin sehän pitää tehdä, mutta ei tämmösiä. Toivottavasti. Muuta kuin ehkä 1 16 venttiilinen. Mut joo. Laitetaan siihen tuo pohja paikalle ja sit se olisi siinä. No joo, se pientä naarmua näkyy. Tosiaan siellä on venttiilit vähän ottanut kiinni, vissikin tuo kampuran pyörä on korkanut, niin vähän jälkiä, mutta mä en näe roska tuolla. Perhana. Näkyy, että pojilla on ollut ennakkokieka maksimissa, kun on tuommoista pientä pistiäisjälkiä jo tullut tuonne. Mä en oo niin innokas näitä aina purkaa lihoiksi kaikkia näitä koneita ja kahtoja. Jos ne on kunnossa, niin ei mulla ole aikaa niitä purkia huvikseen. Ja tämähän pitäisi olla käytännössä uusi kellari, niin en usko, että siinä isompia vikoja on, kun laakerikin kunnossa, niin silloin se on hyvä. Ja kelepaa meille.
korjakkoot sitten seuraava omistaja paremmin, jos se joku ostaa. Se on semmonen. Elikkä siinä Volvon isojen poikien WC-rakennuksessa on tällaiset jonkun custom made itse tehty läppärungot ja sitä sitten toinen läppä mennyt rikki. Niin täytyy sorvailla siihen uusi. On tarttunut, hapettunut kiinni, on alumiiniläpäät ja alumiinirunko. Niin joku sen vuoden seisonut, niin ne on sitten tarrannut kiinni ja sitten koettanut. Itehän mä oon rikkonut, kun koettanut väkisin vääntää sitten liikkeelle ja mennyt sitten rikki, niin täytyy korjata, niin saa Volvon pömpöttään. No niin, no tuolta toisesta löytyy eheä pyörä, niin ei tarvitse sitäkään mehtästä. Se on ihan hyvä. Sitten tässä on tämä hieno triggeripyörä. Saisi se varmaan nykymittapuolella vähän tihiimmällä hampailla, mutta kyllä mä muistan ainakin, että se on tuolla käyntiin lähtenyt ja kävikin ihan hyvin. Niin saa silloin kelevata tuo. Pitää varmaan vähän noita saveja vaan putsata sieltä pois, niin ei viipota ihan niin paljon. En tiedä lähtisikö ne. Kyllä ne vähän lähtee nuinkin, mutta joutuu jollakin harjalla vähän pyyhkiin niitä vielä. No joo, ei hirveästi tälle käyhdelle nyt saanut mitään aikaa. No, tutkittua tietenkin, että tuo kellari oli eheä ja ei hirveästi vapaa-aikaa nyt oo. Pitää lähteä työreissuun taas, niin saa vähän ehkä laskujen maksunkin rahaa jonakin päivänä. Niin. Joo, ja sitten tuolla on niin Volvon vaihelaatikkohan tuolla ootellut hetken. Oli se itse asiassa meillä Pellossa varalaatikkona, kun Volvossa oli viime vuonna 47 siinäkin Pello-Volvossa. Ja no, toki se oli varmasti vähän parempi kuin tuo vaan vitosen paikalla puokki. Mut semmonen kuulemma on ainakin Saarin Jussin mielestä paras laatikko, mitä Volvossa voi olla. Ite en ehkä tiedä, niin yhdesti semmosella ajanut. No kyllä se nyt menee, kyllä niin se on semmonen hämmennyskeppi muutenkin, mutta joo. Jospa seuraavalla videolla saa moottorikasa ja paikalleen se. Pitäis olla vähän enemmän vapaata ensi viikonloppuna. Niin koettaa saada mahdollisimman nopeaa, mitä aikataulut sallii, että päästään ajaa kilpaa johonkin ees ennen Pellua. Niin siinä olisi kovasti targettia. Ja pitäisi se Pelloautokin korjata johonkin kohtaan. No siinä nyt ei, en tiedä pitäisikö siitä moottori käyttää auki, mutta sehän on kuningas OHC:llä, niin ei siinä pitäisi mitään ihmeitä olla, kun saa kuplanlaatikot kestää. Mut joo, se siitä höpinöistä. Jatketaan ensi viikolla. Se on moro.